Moro, moro taas. Että näyttää vähän jo talviselta tämä kelikin. Pikkasen ripottelee lunta ja muutama asti on pakkastakin. Joo. Ja tossa pitää varmaan paria asiaa taas kertoa tästä hommasta. Niinku yksi on aika moni nyt kysellyt taas, että miksen minä ajan noita latvoja jo läpi, että isäntä voisi kerätä polttopuumeen niin tässä samalla kokonaan kuin hakkaan. Sitten oli toinen asia oli se, että varmaan joku ajopuolen kaveri tuossa ihmetteli, että niin kuin tuossa viime viikolla julkaistussa kuusi harvennusvideolla, että miksi minä aloitan sen kuijun tekemisen niin usein 3-metrisellä, että miksi mä teen pitkää sitä syveltä suoraan. Mä voisin noihin pari asiaa ehkä vähän yrittää kertoa syytä, että miksi ei tehdä näin, vaan tehdään näin ja niin edespäin. Mutta jos mä en vaikka kertoisin siitä vähän myöhemmin, mä voisin sanoa muutama sana asemalta tästä hakkuusta nytten. Eli mulla on tämmönen aukko tässä nyt on meneillään, mikä on aika pien puustosta. Itse asiassa tää on miun harventama varmaan joskus 5 vuotta sitten. Tässä oli kyllä niin tolkuttoman paljon silloin niin lahova niissä poistettavissa puissa silloin, että tää niin kuin näytti ihan siltä, että tää on tää koko alue ihan lahoamassa pystyyn. Nyt kun tätä on aukossa hakannut, niin kyllähän täällä on vielä terveitäkin puita, että en tiedä, oliko ne sitten ne pienet puut, mitkä oli alle jäänyt, niin ruvennut lahoamaan sitten. Mä luulen, että sen osapuilleen sen takia, että tää nyt hakataan aukoksi. Ja on tässä kyllä ollut parilla kohdalla silleen, että on ollut ihan täysin lahoja kaikki melkein vieretystin. No tässä on nyt taas semmonen puu justiin. 3-metrinen ottaa tyveltä. Mutta siitä 4-metrinen tukkikin tuli. Ihan oli minimipaksuinen 16 senttiin ajettu. Toivottavasti ei mennyt alamitaksi. Ja taas. Just tällaista näin. On niinku välillä on ja välillä ei. Kyllä tää vähän niinku joutaa hakata nyt sitten. Tehdään tuosta 4-metrinen sorvi ensin ja sit tulee vielä sahatukki. Joo, tuli viime viikolla perjantaina tuli semmonen käsky, että voi kantokäsittelynkin lopettaa. No niin kuin varmaan olette huomannut, niin vielä kantokäsittelyainetta männöä tuonne noin, mutta siinä oli käynyt just silleen, että minä olin tankannut jo ton säiliö täyteen tästä koneesta, niin nyt tässä on käytettävä sitten loppu tää kantokäsittelyaine. Ja sitten siinä on vielä, sitten kun sen saa loppumaan, niin pitää vielä imasta tuonne järjestelmään sellaiset aineet, mitkä ei jäädy. Koska aina sitä tahtoo jää tuonne putkiin ja järjestelmään vähän sitä ainetta, niin se jos jäätyy, niin se särkee sitten paikkoja. Esimerkiksi tuonne kantokäsittelypumppuun sattuu jäämään tää ureaa ja se muistaakseni jäätyy jossain 14 asteen paikkeilla, kun on pakkasta, niin
silloin se jämähtää jäähän ja sitten se halkaisee pumpun, niin hyvää on. Siksi sinne pitää laittaa vaikka jäähtinestettä, imasta vähän tuonne järjestelmään, niin sitten se on suojattu talven pakkasilta. Semmoset hommat on tässä tiiossa, mutta onneksi loppuu tosissaan tuo käsittely nyt. Tuo usein kanssa lotraaminen on vähän sellaista ja tällaista aina välillä. Siinä on muttani tuosta poikki. Tässä on muuten ollut näitä tuulekaatojakin ja lumekattomia aika paljon, että varmaan osapuilleen sekin on syynä tähän hakkuuseen nyt. Ja tuossa oli nimittäin tuossa koneen takana oli ihan semmonen tuulekaato rypäskin ja lahohan se on tämäkin, että se on kääntynyt tähän minun kassaan, mutta kokeillaan sitten puolentaa tuosta. No kyllä sen saa, vaikka se jää vähän poikittain tuosta saa päälle. Tää varmaan kääntyy, kun vähän tiltillä nostetaan ja sitten pistetään sitä tuosta mutkakohdalta poikki. Joo, mitäs puolta tuo kivi kierretään? Mennään tältä puolta. Yletään ottaa nuo. No joo, siitähän sitä nyt voisi sanoa sitten siitä polttopuuasiasta nyt sitten. En tiedä oikein mitenkä minä nyt yrittä siitä nätisti sanoa. Ihmiset ajattelee, että eihän se joko sujauttaa tuolla koneella läpi tuon latvan. Että siinähän nyt ei mene aikaa kuin ihan hetki. No joo, kyllähän se tietysti teoriassa näin onkin, mutta se tuo koura ei välttämättä aina kovin nopeasti sitä toimenpiteistä suoriudu. Koska tuo rullat on silleen niin, että siellä pitää olla semmoinen rako tuolla rullien välissä silloin, kun ne on kiinni asennossa, että ne ei tavoita toisiinsa. Sinne jää semmoinen rako silloin, että ne ei ota enää siihen alta 6 senttiseen puuhun kunnolla kiinni. Tää koura jumittuu kiinni ihan tuota, kun se menee 6 senttiin ajakin ja yrittää peruuttaa mittaan, niin ne vaan sutii tyhjää nuo rullat. Sitten se ei välttämättä semmonen oksanen latvapuu, niin sitä ei tahdo saada kovin nopeasti menemään tuosta kourasta läpi. Ja näin ollen, jos ruvetaan laskee niitä kustannuksia tähän hommaan, mitä menee siihen, kun vaikka päivän ajelisi niitä latvoja läpi. Sanotaan nyt tällaisessa metässä. No tällaisessa metässä nämä nyt menisi vielä aika hyvin, kun tää on aika hieno oksasta ja tällaista pientä puuta. Mutta jos nyt ottais vaikka silleen varovasti arvioi, että menis vaikka 3 sekuntia per runko tai per latva aina siihen läpiajaamiseen. Koska onhan se melkein yleensä, se pitää siirtää se latva vielä sellaiseen kohtaakin, että ne saa kerättyä. Että eihän niitä voi suikkia sinne tänne vain tai ajouralle jättää. Ne menee murskaksi silloin. Ja varmaan 3 sekuntia ei ole ainakaan niin sanotusti sitten aateltuna liian pitkäksi ajaksi ehkä siihen. Niin. Jos tällaista mettää nyt pieksee, jos tekee pitkä päivä, niin 1000 runkoa tulee suurin piirtein tehtyä päivässä. Ja joka puu kanssa, kun 3 sekuntia rupeaa menee latvaa jossa, no se on 1000 rungolla, niin se on sellainen, vielä sitä saa tuki.
siitä tota, tulee 3000 sekuntia. Ja eikö se nyt ole suurin piirtein 50 minuuttia, kun siitä tulloo silloin aikaa, mitä menee sen työpäivän aikana niiden tekemiseen. No, siitä kun sitten miettii, että tota, kone on siinä 50 minuutissa, niin se on vienyt polttoainetta ehkä about 15 litraa. Siitä tulee 15 euroa. Sitten vielä kuski palakka siihen, toinen 15 euroa ainakin. Ja tota, sitten se tärkein juttu, että sehän on sitten siitä tuottavasta työstä pois se 50 minuuttia. Tämmönen moto, niin mä nyt veikkaisin, että tällaisessa metässä niin tää tuottaa ehkä, kyllä se nyt 50 minuutista on yli 100 euroa pitkän matkaa normaali puuhakkuuta. Elikkä sekin häviää sieltä niin. Tässähän nyt ruvetaan puhumaan sellaista 150 eurosta, mitä koneurakoitsija ottaa takki, jos se ilmaisia rupeaa niitä tekemään noita polttopuurankoja sitten. Eli kyllähän siitä pitäisi niinku ihan kunnon korvaus ottaa, että saisi vaikka vähän voittoakin sille koneelle vielä. Niin... No, mitäs nyt tapahtuu? Ketju katkesi. Mihinkään se lenti? No voi paska. Ja kun ajattelin, ettei tarvitsisi ketjua tällä kertaa vaihtaa. No pakkohan se on, pakkohan se on lähteä ehtimään se ketju tuolta. Ja... Niin, no tuli varmaan tuo asia ehkä selväksi ton polttopuu homman takia. Ehkä vähän selventi, että minkä takia niitä ei mielellään koneurakoitsija tee. Ja sitten jos ne pitäisi vielä ajaakin, niin sitten on ihan saatava ajokoneellekin palakka. Jos ei nyt sitten maamista ja itse niitä keräilisi. Mikähän se ketju oikein putos? Mä en nimittäin nähdä yhtä. Menikö se poikki vai? Tuo. Se lenti pois päältä. Siellä oli se poika oksa siellä rungon takana, niin se heitti sen varmaan pois. Tää lentänyt rautoja päin. No onhan tää, tämähän on ihan tyls. No niin. Taas sai motomies pienen jumppatunni. Tää on kyllä tullut huomattua, kun jossain vaiheessa tuli nämä uudet sahauksen säädöt näihin, tuo pyörintänopeus kasvoi tuossa sahassa vähän sen, niin enemmän on kyllä näitä ketjuja lentänyt pois päältä. Mä laitan tuon puhelimen takaisin tuon telineeseen. Niin, ja sit oli se
toinen asia, mitä meidän mennäsi selittää. Eli se, että minkä takia aika useasti aloitan 3-metrisellä tekemään sitä kuitua. Se varmaan tarkoitti siellä harvennuksella justiin sitä, että siellä oli aika paksun näköisiä puita, mutta kumminkin loppuu hyvin nopeasti. Sitten, että ne ei ollut kauhean pitkiä. Niin. Siinä on vähän semmoinen homma, kun meillä ei ole 2 näitä kuitumittoja tässä umpilla. Eli joko tuo 4,5-metrinen ja sitten on 3-metrinen. Tai ne on niinku 5 senttiä alta niistä, mutta suurin piirtein kumminkin näin ne menee. Ja kumpikin menee 70 milliä. Mitähän minä olen sekoillut noiden palikoiden kanssa tuossa. Kaksi sellukasaa tehnyt, tai lahokasaa tuohon. No, nyt ne on siinä samassa. Menee ihan sekaisin, kun tulee tätä ylimääräistä sekoilua tässä koko ajan. Niin, niin ei joko 2 tosissaan niitä mittoja. Niin, siellä kun otat sitten sellaisen puun, mikä kapenee aika nopeasti, ehkä sinun pitäisi niinku heti ensimmäisenä arvioida, että kuljettajan, että tuleeko tuosta 2 pätkää. Elikkä tuleeko siitä 4,5-metrinen ja 3-metrinen. Mutta se on aika hankalaa, kun se kumminkin on 7,5 metriä asti sitten pitäisi arvioida, niin sitä ei niinku pysty täydellisesti sanomaan tältä kopista päin. Ja varsinkin harvennuksella, jos se latvaa sillä metässä, niin sinun pitää vähän niinku arviosta arvioida. Et sehän nyt on selvää, että tulee 2-3 metristä saa tehtyä. Se on yleensä selvä kyllä. Mut sit jos sä aloitat sen puun tekemisen sillä 4,5-metrisellä ja siitä puusta ei tukka kuin 7 metriä sitä kuitua, kun loppuu paksuun. Sit siellä kun yrität tehdä sitä toista 3 metristä sit sieltä perästä, niin eipäs riittänytkään paksuus kuin 2,5 metriä. Siinä ei nyt oikeastaan ole paljon muuta vaihtoehtoa kuin puottaa kuin latvakorsta siihen ja se jää sitten se puu sinne mettään. Vaikka siitä olisi 2,5 metriä tullut kuitua vielä. Mutta ei niitä alamittojakaan voi ihan tahallaan tuonne koko ajan hakata, että niitä rajatapauksia tulee aina tehtyä, mutta ei sitä nyt voi pääsääntöisesti ruveta silleen hakkaamaan. Ja jossain vaiheessa rupes tutkimaan sitä kumminkin tehtaalla ja raakkaamaan niitä kuituja. Niin sen takia sitä monesti, niin ainakin meikäläinen aloittaa ihan turvallisuuden vuoksi sillä 3-metrisellä. Mä tiedän, että sieltä saa sen toisen 3-metrisen ainakin sitten tehtyä, jos ei se paksuus riitä. Tuossa nyt mutkaa, niin kun tähän kuitu. Mä voisin vaikka näyttää tässä jollain puulla kohta, jos nyt sattuu sellainen malliesimerkki, että miten se niin sanotusti käytännössä tapahtuu. Hemmetin vaikea on tuollaista asiaa selittää. Ja sitten toiseksi sitä 3 metristä otetaan paksusta puusta sen takia yleensä, kun sen jälkeen yritetään tehdä tukkia taas. Elikkä mitään järkeä paksusta puusta pyyhkästä 4,5 metristä, jos se mutka lähtee 3-metrisellä pois. Ja tietenkin se yritetään sillä ottaa ja tehdä sitä tukkia sitten sen jälkeen lisää. No
tässä nyt on melkein semmonen. Kyllä tästä nyt näkee, että tulee 3-metrinen vielä tän jälkeen, mutta... Joo, tästä tuli ihan hyvin. Katsotaan joku toinen puu sitten. Siinä meni niinku ihan normaalisti tuo. Siinä oli lahova. Tässä näyttäisi nyt siltä, että ei välttämättä tule. Nyt näyttää siltä, että ei tule, niin mä melkein tiedän, että kolmosella on aloitettava. Ja no siihen ja se pysähtyy kolmoselle. Katsotaan. Tuossa on 3 metriä 70 senttiä kohdalla. Olisi 7 senttiä. Ei olisi tullut sitä 4 metristä. Ei olisi mitenkään pystynyt tyveltä aloittaa 4-metrisellä ja sitten yrittää 3 metristä. Siitä olisi jäänyt niin kuin 2 metriä vielä kuitua suurin piirtein tekemättä. Mä kyllä ymmärrän sen, että nuo automiehet ja ajokonekuskit ne haluavat pelkästään pitkää kuitua, mutta se on vähän sitten semmonen homma, että jos se rupeaa jättämään tuollaisia 12-senttisiä latvoja tänne mehtään, niin kyllä se metsäomistaja, kun tulloo tänne näin, tai ainakin sanotaan näin, että jos miukkimme tässä joku hakkaisi sillä tyylillä, niin ihan varmasti sanoo sit mitäs ihmettä, kun täällä on kuitupuuta näin paljon vielä täällä metässä, että kyllähän ruoskitte ihan miten sattuu nää korsta läpi. Josko tuo nyt tuo selitys sitten kelepaes. Immeisille. Siinäkin näin ihan luonnostaan jo, että ihan turha yrittää 4 metristä. 4 metristä tosta tukkien jälkeen, kun 2-3 metrisillä mennö tarkkaan. Eli silloin saadaan 6 metriä kuitua. 2-3 metrisillä, kun jos olisi tehnyt pelkästään 4,5 metrisen, niin siitä ei olisi muuta tullut sen jälkeen. Niin sinä vielä lahoa. Ottava uusi. No onhan tässä laajassa tollanen ruskea ranta. Eikä tuu tästä. Jääpäs vielä painaa tästä 4 metristä. Ei se ajaa 3 metriseen. Tuo on 90 milliä vielä tosta paksu, mutta ei se mene kuin ton verran eteenpäin, niin on 7 sentissä sitten. On kyllä näpsäkkätä aukkoa tehdä. Voi sanoa, että niinku omilla jäljillä tässä. On harvennukset viimeksi tehnyt itse tähän. Sen urean paska, kun se aina tulee tuohon hyveen, niin se tehdään suoraan kaksi sahatukkia. No mäntykasan kanssa yhteen. No nyt voisin riskillä kokeilla, tulloako tuosta 4,5-metrinen ja... No just tuli. Siltä se näytti. Tolleenhan se pitäisi hakata tietysti. Sehän menikin ihan oikein. Harvennuksella on niin eri juttu, kun monesti hakkaat vielä ittees päikin tuolta metästä, niin sä et näe sitä latvaa, miten se kapenee sitten. Se on vähän hankalampi sitten. Sitten arvioida. Siinä on vähän mutkaa. Tämä mäntykuitu nyt onkin rankaa, niin tää on vähän eri lailla tehdä. Tästä täältä vielä tää yksi kuusi.
Hyvin vihertää tuo tyvi. Mutta kun miettii ton yhden sorvi tonne väärälle puolelle, nyt se on mäntykasaa kanssa yhdessä tosta. Ei muuta, mut lunta jos sataa näitten päälle, niin se voi sotkeutua mäntytukkeihin. Nyt viestää kaivamaan. On se sen verran tulla pikkuset taaempana kuin mäntytukkien päät. Tästä juuta, että se ei oo mäntytukki. Tää on nyt sitä riskialtista aikaa, että jos sattuu lumimyrsky tulemaan, niin sitten on puut lumea alla. Meilläkin on aika paljon tällä hetkellä on ajomiehet jäljessä, että itse on asiassa tällä hetkellä on vähän semmonen, että on rajoitettu tuota hakkuumäärää pikkasen. Tää ei ihan täpöllä tehdä motolla puita nyt tällä hetkellä, että ajo pääsis niin sanotusti kantaan. Se on vähän ikävä tilanne sitten, jos tässä pistetään puuta menemään niin paljon, kun kourat vaan kerkee vielä läpi. Ja sitten kun alkaa jouluajat, niin tullaan taas semmonen lumimyräkki kuin viime vuonna ja puut jää lumeen alle, niin siinä on ajomiehillä aika monen stressi sitten joulunpyhinä, kun pitää lähteä sen jälkeen kaivamaan niitä pois sieltä. Sinne sattui kyllä nyt vähän huonosti tuo mutka tulemaan. Olisin jäkännyt tuon mutkan etukäteen tuolta rungosta, niin olisi kyllä nyt tehdä kahta pitkää tukkia, paitsi tuo tyvikin oli kyllä jo lenko, ei sitä voinut oikeastaan tehdä paljon pitempää. Nyt taas lahoo. Tästä tehdään sitten 4 metriä sorvi, koska mutka on tulossa. Vielä tulee sahatukki, vaikka on vähän tommonen sen näköinen, että ei oo enää hyvää tukki, mutta sielläkin on laho. Joo, se vähän auttaisi, jos noita kuitumittoja olisi enemmän tuossa kuusessa. Esimerkiksi vaikka olisi 3-metrinen, 4-metrinen ja 5-metrinen, niin kuin aikoinaan oli metsäkroopin hakkuilentia, on niillä varmaan ehkä vieläkin. Niin olisi vaihtoehtona tehdä vaikka se 4-metrinen ja 3-metrinen, sekin jo auttaisi toisin tilanteisiin. Se kun on tuo puumäärä mittaista, niin se vähän hankaloittaa aina tuota tekemistä. Tuolla on 4 metriä sorvi, tehdään tuo sinne. Siitä ei tuu kuin 1,5. Se kapeeni niin nopeasti. Paljon tullaan noita kommentteja taas kyllä. Tää jouluaika tuntuu olevan semmoista. Aina että noita katselukertoja tullaan nähtävästi enemmän ja sitten noita kommentteja aika paljon. Mutta mä yritän niihin aina jotain yrittää vastata ainakin niin pitkään kuin kerkeen, että jos niitä nyt ihan älyttömästi tulee, niin joitakin saattaa jäädä kyllä vastaamatta taas. On
tekemistä aina kotonakin niin paljon, eikä vittu koko ajan istua sinne tietokoneelle. Tästäkin näyttäisi tulevan 2-3. Kyllä. Laho. Pistos siitä 2 vielä. 2-4. Tulihan siitä 4 ja 4-6 vielä. Hyvin. On just sen kokoista puuta tullut paljon tää 3-metristä kuitua tässä nyt. Kyllä mä senkin tiedän, että jossain on ihan kielletty tätä 3-metristä tekemästä. Jos niin rajusti sitten jossain vaiheessa tulee tappelu siitä, että ei automiehet saa enää kuormia, niin sitten se on pakko vaan ruveta jättämään paksuja latvoja tuonne mettään. Että Se on sitten selitettävä maanomistajalle silleen, että kun se on automiesten takia tehtävä tälleen, niin se on tehtävä. Niin hyvä hakata kyllä, ettei tarvi kyllä kovin pitkää päivää tehdä tänäänkään hommia, että tulee se niin sanottu kiintiö täyteen, mitä meille on annettu. Eli vähän semmonen puhe, että yli 250 wattia ei saisi hakata päivässä puita. Vaikka tää nyt ei mitään järeitä olekaan, mutta kyllä tässä keskijärjestelmä on varmaan 400 litra paikkeilla, niin kun sanoin, että tällaista tekisi normipäivänä sen 1000 runkoa suurin piirtein, niin sehän olisi 400 mottia. Niin tämäkin runko oli 600 litraa. Sitten kun tämä tosissaan sen 5 vuotta sitten harvennettu, niin täällä ei näitä kuiturunkoja juurikaan ole välissä. Että siinä on taas niin vihreä, että ei tuosta ota oikein mitään tolokkua, on siinä laho, vaan on siinä vähän hyvin laajentumaakin, niin on ihan syykin ottaa pois tota vähän. Ja taas tulee 2-3. Ei mennä tulla sitäkään. No se menee nyt 2 millia alta. Siinä oli just nyt semmonen tilanne, tuo puu niin sanotusti se hupeni niin nopeasti, että en tajunnut miekään, ettei tuu. Tosta nyt olisi ollut se oikea ratkaisu tehdä 1,5 metrinen ja hylätä loppu tonne mehtää. Ei sinne näyttää tuolla mutkaa. Tää on vähän lyhyempi. Siitä tuli peräti 2,5 metristä kuitua. Aloitetta ja 4-metrinen suhde perää ja viiskasi sahatukkia. Tuosta jos pistän 4,5 poikki, niin 11,2 on vielä paksuutta. Kyllä minä sitä 2-3 yritän ja ihan hyvinhän tuosta tuli tällä kertaa.
näytti vielä kone 80 milliä tuntuu sen kolmosen kohdalta, mutta ei sitä olisi kahta. Tai siis 4,5 ja 3 metristä tullut millään ja siinä on vähän vaaleita lahoa. Lähtisiköhän tää lumpila pois? Lähti se pois. Toinenkin 5,2. Laittakaa se päikoon. Tästä ei tukko 1,4. Toivottavasti nyt noistakin tiijoista oli jollekin taas hyötyä. Sitten on varmaan pari videoa taas, niin joku kysyy ihan samoja asioita muuta. Se on sellaista. Pari 5,2 sorvia tuli ja 5,2 sahatukki. Tää meni vähän arpumiseksi tää minun kuijuteko nyt, kun minä rupesin sitä asiaa selventämään meille, niin minä kokeilen aina välillä, että yksi vaihtoehto olisi tietysti, että ajastolla kouralla tonne eteenpäin niin pitkälle, että olisi varmaan asiasta. Mutta tuolla kouralla ylimääräinen ajaaminen, että noin ohutta puuta, niin siinä on se vaara, että se ei enää sitä toista kertaa välttämättä kestä tuo puu sieltä ohuelta kohdalta, että se katkee sitten. Tässäkin on vielä riski, että ei tule 3 metrin perästä, mutta kokeillaan. No niin, siihen se pysääntyi. 2 metriä näyttää ja no, alaa mitään tee. En mä ilkein jättää noin paksulatvasta siihen niin, että se on vaan pakottamalla sitten katkaistava tuonne noin, että siellä nyt, jos ei ole muutamia aina seassa, millin 2 alamitta, niin ei haittaa mitään, mutta jos niitä rupee olemaan ihan jatkuvalla syötöllä, niin ihan varmasti joku puuttuu siihen. Mä voinkin kertoa sellaisen esimerkin tästä joskus silloin, kun alkuaikoina tein, niin Silloin kyllä tehtiin kuusta silleen, että sekin oli rankana, että sen saa ajaa niin pitkälle ennen kuin se oli siellä 7 sentissä, niin se sai olla minkä mittaista melkein tahansa 3 ja 5 metrin välillä. Mut sit siinä kävi silleen niin, että oli vähän kovempi pakkanen, niin se kone rupesi herkästi tekemään sitä, että se ajoi vähän liian pitkälle sitä puuta. Elikkä se ajoi sinne niinku saattoi katkaista toiset puut niin 68 millistä tai 69 millistä, niin perhana kun oli ajettu niitä, ajomies oli ajanut jo siihen kasaan ja sit ostomies äkkäsi, että täällä saattaa olla alapittoja tällä seassa. Ja jumaan kautta se tuli sellaisen hahlon kanssa mittaamaan semmosen, missä oli se 7 senttiä ja kokeili, että jos se mahtui se hahlo siihen puuhun, niin se otti spraypullo ja merkkasi sen pöllipää ja sitten se piti ajomiehen purkaa se kasa ja valita ne kaikki spreijatut alamittapuut pois sieltä kasasta. Niin Minä ajattelin, että kyllä tämä on niin kuin, nyt on vähän naurettava tarkkaa puuhaa, mutta se on tällä metsäalalla on kyllä sellaista pilikun viilaamista toisia asioiden kanssa kyllä välillä, että ei aina tiedä, että itkisikö vai naurasko. Siitähän tulee, eikö hetkinen, sillähän on 2 haara, no ei sitä muuta tule kuin 4,5. Se on 2 haara sitten.
siitä. Siinäkin ihan turhaa hommaa tein, kun katkasin ton, mutta ajattelin nyt näyttää teille sen. Monesti on itse miettinyt ulkomailla, että minkä takia ne hakkaa aina silleen välillä, että ne tekee vaikka yhden 3-metrisen kuijun ja sitten ne pätkii niitä, sitä latvaa, niin tekee sellaisia varmaan vajaan metrin mittaisia lumppeja siitä useammankin perätystä sinne. Ja mikä taika siinä hommassa on, että en ole ilennyt kyllä keltään vielä kysyä sitä, että en ole niin pakkomielettä saanut siihen tietoon, niin en ole kyllä kysyä keltää sitä. Vai onko se justi se, että pätkitään vähän tätä puuta pätkis, niin sitten ei maanomistaja pysty tule katsomaan enää sitä niin, että täällä on jäänyt paksu latvanen puu, että miksei tätä ole tehty kuitu. Sekin on tietysti vaihtoehto, mutta myös aika köpsä homma on sekin. Siinä on jyrkkä mutka tuossa. Kartti sitten tehdään 2/4, se ei tuossa nelosen latvassa paljon näy, tuommoinen mutka. Ja tulee vielä. Jos mä olisin tehnyt tuosta 5/2 tyveltä toisen sorvin mitaa, niin sitten jos olisi tehnyt seuraavaa tukkia, niin se olisi jäänyt keskelle tukkia tuo mutka ja sitten se näyttää aika hirveltä kyllä. Kun se menee lajittelussa, niin sehän on se jyrkkä mutka siinä keskellä tukkia. Itse asiassa mä voisin vaikka näyttää, kun täältäpäin kattelee, mitä se näyttää. Tuollainen 4-metrinen tukki, mihin on jätetty vähän latvaa mutkaa. Mulla ei ole kyllä nyt noiden raakkuprosenttien kanssa ollut koko syksynä mitään ongelmaa, että olisi mistä ylipaukku. Mutta aika lähellä on parilta kohdalta, parista metästä käynyt, mutta tästä kun katsotte, niin tuohan näyttää hyvinkin suoralta tuo puu. Se on tuommoinen pieni pahkura ja sitten se mutka näkyy tuolla oikealla puolella tukissa, niin on tuollainen niin kuin patti. Nekin tuo, kun pelloksella pistää sorvi, niin se taitaa pistää. Mitä ne 4-metrisestä tekee? Tekeekö ne? Ne tekee varmaan siitä 1,30 mittaisen ja 1,60 senttisen tai sitten 3,130 senttistä pätkää. Ei se paljon sorvissa vaikuta tuo pätkä. Se on tietysti ihan eri asia sitten, että jos sen lajittelija katsoo, että se on liian iso tuo mutka ja raakkaa sen ennen kuin se menee sinne katkontaa, mutta tämmönen homma sielläkin. Jää pitkä mä kuvaan, katsotaas. Mä näkyy kyllä tästä puhelimesta. 45 minuuttia alkaa kohta. No, miten se nyt tolleet? Tässä voisi varmaan kohta ruveta lopettelemaan. Toko piti taas uut puhelinkin ostaa. Ja tulee vielä 4-metrinen sorvi ja sitten sahatukki tuolta. Puhelinsärky viikonloppuna. Tuppaa olemaan aina välillä sellaista tuo homma, että ei nuo nykyiset luurit kestä oikein mitään nykyään. Pitäis ostaa joku hemmetin X-cover sitten ja se ei oo sitten ei ole sitten muuten mieleinen yleisesti.
mutkani siitä poikki. Melkein tulis yks vielä. Se ei riitä ihan paksu, 2 mm jää. Joo, mä tossa tein otannankin tossa ihan tunti sitten, niin tää tällä hetkellä kyllä mittaa täysin oikeekin tää kolora, että... Näin hyvälaatuisessa puussa, niin se joutuu latva on justiinsa sen, mitä se näyttää tällä kopissakin tähän koneen, niin... Kääntyy jo pikkasen, että siitä poikki. Nyt meni kiveen. Perkele, otin tuolta saatanan kasanta kanta. Joo. Voi kyynel. No, nyt on ihan hyvä hetki taas sitten lopettaa kuvaaminen. Hyvä, kun ei näitä kiviä ole oikein monenkaan puun juurella, niin nyt sitten kun se mikä sattuu olemaan tuolla kasaa takana, niin siihen se tärää. Mut se on sellaista. Ei muuta kuin morjestaan.